Hei. Nää näyttää niinku nää sormikkaat. Täytyy ottaa olutta ensin, tästä kokkaamisesta ei tuu muuten mitään. Maustetaanko ne se jollain? Ensikään. Joissain yhteyksissä tosi hyvä. Joku jo tossa on. Niin, kato nyt Akelan kynsikkeet. Tarttumalla. Tässä me ollaan kotakeittiössä. Tervetuloa kotakeittiöön. Tällä kertaa tehdään täällä soppa. Perunasoppa. Otamme härmäläisiä perunoita ja humpsautamme keittoon suurella nautinnolla. Ja kaikki tykkää elolla perunasopasta. Pakko tykätä, kun ei oo muuta. Jäätyykö se yksi Ja sitten täällä on kotimaasta, ei nyt voita, mutta voimme melkein sanoa vorsista tätä kevyt keijukaista. Ja täällä on toisessa sipulia, koska meistä yksi on allerginen sipulille, niin sillä on sitten Tämä juuri tämä toinen, missä on sipulia, on sille sipuliallergia. Keittiö. Kyllä. Joo. Ja resepti on yksinkertainen. Jos olet allerginen jollekin, laitat sitä tonne soppaan Et ole kauan. ja vettä päälle. Voit laittaa myös pippuria. Laakerilehtiä olemme laittaneet. Ja hyvä suo. Kyllä. Hyvä, että on pippuritkaan. Ja tää puhe. Tää on huono. Pidä huoli perunoista, mutta älä syö kaikki. Nostetaan tasoa tähän videoon, että se kelpaa YouTubeen.